I so enjoy watching you sleep for hours on end, Captain. It's quite entertaining the way you drool and whimper. Right. Eli, minä olen Malliks 82 ja tämä on The Outer Worlds. Ja mikä siinä? Lähdetään pelastamaan maailmaa. Viimeksi, muistaakseni sitä nyt pari viikkoa, koska mä silleen hankalasti nauhoittelen näitä. Anywho, niin viimeksi jutuseltiin ton Vikarmaksin kanssa, mikä on jossain tuolla, ja Parvatin kanssa, mikä on jossain tuolla. Ja niiltä saatiin kaikenlaista niin kun, taustatarinaa ja diibadabaa, niin poispäin. Ja tänään meillä olisi jotain ihan uutta tekemistäkin. Eli, meillä on nyt sinänsä parikin vaihtoehtoa. Voidaan periaatteessa mennä suoraan myös tonne Monarkille, mutta oikeastaan mihin vaan näistä niin kuin tällä hetkellä niin kuin highlightetuista planeetoista. Me ollaan tällä hetkellä täällä Terra 2, missä me mun käsittääkseni ollaan aika pitkälti kaikki on ratkaistu, mutta saa nähdä palataanko me sen enää koskaan. Jyrkkä ehkä. Groundbreakerille meidän nyt ihan periaatteessa niin kuin talutushihnassa pitäisi mennä. Periaatteessa voidaan tehdä se. Eikä mikään periaatteessa. Mennään. Piu! Hyvä, että peli keskeyttää jopa itsensä. Welcome to the system map! Ja... tää ohjeistus annetaan selkeän, kun mä en ole käyttänyt system mappia. Loistavaa. Lähdetään talustelemaan Groundbreakerille. Oh. Parvatilla on asiaa. No, mikä jottei. Parvati, sulle mulla on aina aikaa. Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named June Leigh Tennyson? No mitäs hänestä? I was thinking that maybe I ought to meet her. If you got time to swing us by, I mean. I don't got much experience fixing actual spaceships. I bet you a can of borst and beans she could teach me all manner of stuff. No mikä jottei, sehän kuulostaa ihan äärimmäisen hyvältä. Mutta ootko sä kysymässä, että ootko sä niinku poistumassa meidän kyydistä? Gosh no, Captain. I aim to stay so long as I'm welcome. I figured June Leigh and I could confabulate over wireless or by message. And maybe when we put into Groundbreaker, I could stop by to visit her sometimes. But only when you don't need me with you. No mikä jottei, mennään vaikka melkein lailla suoreltaan sinne. I'll be sure to make it worth your time. Loistavaa. Did you want to talk about something else? En. Hyvä. Let's mennään. Nyt kun meillä on ilmeisesti kaikki on niin kuin aika pitkältä läheessä, voidaan poistua ja otetaan molemmat meidän vesseleistä kyytiin. Näillä on tää uniforma aika tällainen yhdenmukainen. Ha. Aha, maailma latautuu hitaasti sisään. Sup. Just checking your ship's manifest. Standard procedure. Welcome to Groundbreaker, by the by. Okay. Don't mind the heat. Got a few days before it reaches critical. I'm sure Miss Chief Tennyson will get it sorted before then. Toi kuulostaa jossain määrin jopa uhkaavalta. Tuolla on luuttikonteineri. Ai miten niin lähdetään tässä hötkyilemään ihan minne sattuu. Näkeeköhän kukaan jostain sitä? Kukaan ei tainnut nähdä. Loistavaa. Smells like grease and unwashed bodies, just as I remembered. That's not the point. This halfwit just knocked out one of my workers. Yeah, with a tossball stick, I heard you the first time. There weren't any witnesses. No witnesses? He's not even denying it. Jackass had it coming. Shut it, Felix. You're not making this any better. You get cute with me again, you little back bay brat, I will toss you out an airlock. This is the Groundbreaker, not Byzantium. You ain't the law here. I am. Now move along. I don't have time for this. I need a drink. Hyvä homma. Sup. Going for a stroll around the docking base? Näyttää siltä, että sulla oli pientä hässäkkää siinä päällä. Sure was. Got a knack for upsetting the board and the Mardets all at once. Between you and me, I was hoping they'd come to fisticuffs.
What? Why? I had this foreman, right? Guy never liked me, always trying to get a rise out of me. But I keep my chin up, right? Be the bigger man, I tell myself. He's a spacer's chosen man, though. So when the Chosen beat my Rangers the other night, my foreman comes swaggering up with his head full of boasting. Pää täynnä boostailua. Selvä. Ja sitten ratkaisitte erimielisyyteni ihan niin kuin aikuiset. That's when I broadsided him with a tossball stick. Yeah. Look, this was a long time coming. Guy thinks he can push me around because he's some sky-high foreman and I'm just a back-bay's dock worker. Well, former dock worker. Guess I just tendered my resignation. Ei, no mitäs pienistä. No onks sul plääneja? Enjoy my freedom. Scrounge together enough bits for a zero G. Other than that, can't say as I do. Hey, not for nothing. But I saw you wander out of that ship over there by the dock. Wouldn't happen to be yours, would it? Niin, eli tässä on jälleen kerran yksi uusi vesseli, mikä voidaan rekrytä meidän bändiin. Ja mä voisin oikeastaan haluta tämän kaverin. Oikeastaan mä haluan kaikki nämä potentiaaliset kaverit messiin. Ihan vaan sen takia, koska hei, Pokemonit, pitää kerää kaikki. No, technically. So your ship's got a dark and violent history? This is just too perfect. Hey, I don't want to talk your ears off, guessing you got places to be. I appreciate your time. Mä olen Puustinen. Felix Millstone. Pleased to make your acquaintance. See you around, boss. No joo, toi kaveri saadaan kyytin ennemmin tai myöhemmin kyllä, mutta perhana. Tässä on ehkä vähän liikaa katsoja nyt läsnä. Mä en saa ehkä ihan kaikkea näitä kontanereita tästä tyhjennettyä. Vaikka mä siis aivan taatusti tulen yrittämään parhaani, että mä saan sen aikaiseksi. Painapäs josta... Amazing! Mitä mä oikeastaan vein sieltä? niin näitä. Itseasiassa, vikari. Niin sullakin on 400 depsinen toi jo, että näille niinku light-vehkeelle ei suoraan sitten tee kyllä niinku yhtään mitään. Elikkä pannaan nää ihan kevyimmät härpelit jo hiljalleen paskaks. Glorious. Mulla on sellainen muistikuva, että täällä... Mikä helvetti on Stevedore? Stevedore. Ja tässä on muutamakin paikkanen, mikä mun mielestä sen voidaan rosvota tästä ennen kuin mennään yhtään pitemmälle. Tässä... Mut se mitä... Mä tiedän... Hyvänen aika. Yritän nyt sanoa yksi asia kerrallaan. Sano vaikka sana viikossa, mutta älä nyt ainakaan änkytä. Et tässä mun muistaakseni piti olla kyllä joku ihan nimettykin vesseli, mille voisi jutella. Jere. Tässä on erinäisiä... näitä Wanted-ilmoituksia. Me halutaan periaatteessa kyllä joku näistä hoitaa, jota, mutta Phineas mä en oikein haluaisi niin kuin, saattaa poseen. Stevedore. Customs and inspection, right this way. Hiljaa. Näissä kaikissa on rahalumous, eli niissä saa yllättävän paljon rahaa, kun ne myy. Hyvä homma. Mutta eihän näillä niin kuin, vahingossakaan mitään hyviä pysyjä täällä ole. Vähän kehnot näyttää, ei ole silleen niin kuin näkkiseltään mitään ihan hirveästi, eikä mitään makeita armoriikaan. Onko tässä toisessa? Mä en muistan tässä katsoa alun perin. Vahvasti me. Onko sulla mitään... Olisiko sulla mitään hienoa kypärää? Vähän kehnot näyttää. Me. Toisaalta noille followerilla voisi kyllä oikeastaan lätkästä tommoset päähän, että ne saisi niin kuin vähän enemmän armoria. Ja tässä mitä niillä on tällä hetkellä päällä? Mä tiedän, mä katsoin sen just vähän aikaa sitten, mutta eihän mä kuollaksenikaan muista. 3 armoria ja sitten tällä on 7. Eli tehdään nyt nopea investointi, että
Joink. Ja joink. Ja sitten te kuulkaa, ette sitten enää niinku vähän aikaa valita, että mä en ikinä osta teille mitään kivaa. Siinä. Pysykää paremmin hengissä. Noin mä melkein haluaisin tuon nenäjästä viedä, mutta ei pysty. Ja ton mä itse asiassa haluan. Voisinkohan mä hän tästä vaan... Hyvä. Elikkä tää härpeli liittyy nyt aika pitkälti siihen holograafisen naamiaispukuun, mikä me sieltä mikäs helvetti sen nimi nyt oli? Finneakselta saatiin. Paska, mulla ei ole kyky avata tota ovea. Sniff ja kyynel. Elikkä ei siis päästä vielä hiippailemaan tonne niitten suljetulle osastolle, vaikka, no, mä en kyllä ihan selkeästi kyllä kuuluisikin suljetulle osastolle. Hyvä homma. Joo, mä tiedän, että mä tässä ohitin juuri aika rumasti tätä tullikäytäntöä tässä, että älkää häirintikö aiheesta. Otan nyt vielä tommonen kyyti, nääkin. Oliks täällä jotain kivaa? Mulla on aina muista, kun tuolla on jotain kerättävää. Luurankeli. Olikohan toi muuten itse asiassa mistään kotoisin? Mitä mulla on tällä hetkellä päällä? 9 armoria. Sitten saa dialogiskilliä, tekskilliä. Onko toi ees siistimmän näköinen? Mut sit saa dialogiskilliä. Mennään sillä. Hyvä homma. Ja sit voidaan palata takaisin normaaliin kestin suoritusjärjestykseen. Yks mä tän luuttasin. Hyvä. Palataan takaisin tähän normaaliin aikatauluun, elikkä mennään tullin läpi ihan niin kuin normaalit ihmiset tekee. Itseasiassa mulla nyt ei. Joink! Ja hyvää päivää, herra tullivirkailija. Me on postine. You've got a ship, but you've never visited Groundbreaker. You must have just dusted off from one of those dirtside outposts. Sure did. And now we're in space. Space! Well, welcome to Groundbreaker. I'm sorry to tell you this, but I'm about to ruin your day. Why, according to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded until such a time as they see fit to lift it. No perhana, miksi? Isn't this wonderful? The captain's done something to get on the board's bad side. Now, hold on, this isn't the end of the world, probably. okay, miten tää ratkaistaan? You'll want to take it up with Udom Bedford, our board representative here on Groundbreaker. His office is located along the starboard wall of the promenade. Shines like a Byzantium commode. Can't miss it. Okay. No, mut minkä takia mä oon tälleen... Mitä toi impounded nyt on edes suomeksi? Mutta joka tapauksessa tälleen niin kun laitettu parkkiin tänne väkipakolla. Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it stays that way. No sekin vielä. I shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you must have riled up someone important. No, ei ole se ensimmäinen kerta. No mä selvittelen tätä asiaa. You take the starch out of him? Well, you won't hear any complaints from me. Oh, and if you're headed that way, would you mind doing me a favor? Ehkä. Wanda Dorsett over in sick bay. Tell her the shipment's not in yet. It's not coming in anytime soon, and if she'd be so obliged to get off my ass about it. Okay. Shipmentti? A handful of SAM cleaning units retrofitted for surgery. I don't know much else. I stopped listening when she started yelling. No niinhän se yleensä käy. Mitä kovempaa huutaa, niin sitä vähemmän toista kuuntelee. Much appreciated. Is there anything else I can help you with? Mietitään semmoista mimmiä, jonka nimi on Gladys. The fence. You'll find her in the rest and go. On your left when you enter the promenade. Make sure you bring an empty belly.
Okei. Okay. Jos haluu dokaa, niin mihin mä meen? Most places are on the promenade deck. Big door yonder, straight through security. There's a bar on the starboard side. I got a preference for the Lost Hope myself. Talk to Vera, she'll set you right. Right. Got it. Need anything else? You let me know. Don't want anyone saying Groundbreaker's not the most hospitable port in the colony. Niin no, pois lukeen se, että ne on laittanut mut tänne niinku takavarikkoon. Sitäkö se impaadi oli? Haa. Maybe. Most of the shipping traffic in the system passes through Groundbreaker. Every couple of months, we even get a big interstellar freighter. Two biggest operations are the board. That is, Halcyon Holdings and Sublight Salvage. But there are independent operators around the promenade deck. Most of those jobs are gonna take you off station, though. No, mutta sehän kuulostaa ihan hyvältä. Musta tuntuu, että... Ei, kun on tässä nyt lokaaleakin duunia. Colonel Ansonita might have a couple of folks she needs killed. Bad folks, I mean. Not regular folks. She'll be at the security desk. No, mut hei! Tää on täysin mun ammattiosaamisen piirissä. Loistavaa. You'll find her in engineering. No kidding. I'd love to get a look at this old girl's innards. I bet they're real twisty and weird. In a good way. Huh. Okay, thanks. That's my job, after all. You're real good at it, too. Well, thank you, miss. It's nice to be recognized. Yep. Can we move this along? I have a certain matter I'd like to attend to. Mitä oot sä vessaa haluamassa, hä? Okay, that's all. All right. Blablabla. Be seeing you. Ja loput noista ei vaikuttanut olevan niin hirveän mielenkiintoisia. Mutta, mä kuulin, että Commandant Sanitalla olisi jotain kivaa sanottavaa. Sup. Unless you're here to file an incident report or to inquire about the bounty posting, I must kindly ask you to clear out. The Mardet's offices aren't for leisure time nor loitering. Blablabla. Mutta, MacRed Bounty. Missä se löytyy? Last tip we got pointed toward the back bays. You want the reward? Do the legwork. No minkä takia te ette ite mene sinne sitten tota... Oh, I will. Soon as the chief approves the personnel reorg required for a bounty dispatch. So, in about 3 to 7 weeks. Okei, okay, eli ihan selkeä syy sinkä tota, että... Mä voisin käydä hoitaa sen. Sit saa rahaa ja expaa. Six other enterprising mavericks. It's only a matter of time before someone brings me McRed's head. Or his lucky lighter, as proof of kill. I do hope you're the lucky hunter, though. Good luck and skip speed to you. Oliks muita bounteja? Still waiting to hear back on that bounty for McRed. That aside, not much else. Groundbreaker's keeping calm at the moment. No, hyvä homma. En mä sitten tota häiritse tätä sen enempää. Security. I can check the departures registry to find out which crew the scholar shipped in. It's a wasteland. You were hearing things. No, hyvä homma. Mutta tota tosiaan tuolla securityllä on tuolla tietokone, mitä tää Vicarmax haluaa päästä räpläämään, mutta me ei voida ihan noin vaan kävellä sen sisään. Tai no periaatteessa voidaan, mutta tota mä en halua tehdä sitä. Mä haluan tehdä tän vähän hienommin. Eli tota ei mennä sinne siis vielä. 40 suoranaisesti muuta, mutta mulla on myös sellaista pientä ennakkotietoa, että täällä tota... What do you think you're doing? Oops. Tota, ei mitään. Sorry for the misunderstanding. Mä unoin ihan täysin, että mun pitää jopa ihan varoittella jonkun kansalaisia. Mä olin ihan täysin luuttausmuodissa. Oops. No, joo. Noita tota, varastamisesta voi jäädä ihan hyvin niin kuin, kerran kiinni samoilla henkilöillä mun käsittääkseen tai samalla alueella. Ja tota, siitä selviää yleensä niin kuin, joko puhumalla tai uhkailemalla. Mutta toisen kerran tota, se ei tuu onnistumaan. Ja tota, tää nyt oli vielä toistaiseksi niin kuin ihan vielä ok. Jädä. Tota ei ehkä kehtaa vielä pölliä, mutta tota, koska mulla on parempaa tietoa, että täällä on tota sälää, niin... Anna sit sä save tähän. Näkeeks kukaan, jos mä ryövään ton? Ei näe. Hyvä.
Ja sitten mennään tänne. Ja täällä on itse asiassa väkeä, jota saa muiluttaa ihan vapaasti. Koska ne on outlaweja. Täällä on kaikki lisäksi ihan sälääkin. What fine treasures might await us in here? Sanoppa muuta kuule. Panna rähinä päälle. Ai saatana. Näin. Toi voidaan paskoa. Sit saa kaikkea kalliin näköistä paskaa. Ja täältä saadaan jopa yksi ovi. Mä olin jo tässä äsken. Loistavaa. Elikkä tähän kierretellään aika näppärästi ympäri. Ja Light pistoli. Turhaa paskaa. Hangari, kiikari. Hyvä. Tässä on todennäköisesti meillä jotain hyötyä lähitulevaisuudessa. Tulla sälää. Panamailla piiloa. Noin. Olihan täällä ihan isompikin arkku, ja mun käsittääkseen toi avainkortti saattaa sopia tähän. Mitä mainiointa? Onks täällä jotain Prismatic Hammer, elikkä tää on yksi pelin parhaita melee-mailoja. Ja tässä on semmonen hienous, että se on science weapon, mikä ja ne on siis tämmösiä ne on oma asetyyppinsä. Ja jos spekkaa kovasti tuohon scienceen ja melee-vehkeisiin, tästä tulee ihan pitelämätön tappokone, mutta mä en aio nyt näitä melee-vehkeitä sinänsä harrastaa. Voimme nyt ihan läpällä kiikuttaa mukana, ei siinä, mutta en ajatellut tosiaankaan käytellä noita ihan miettimässä logs. Tässä on kaiketi vaan niinku diivadaavaa tosta, että tosta vasarasta, että miten se tekee ja miten huikea se on ja bla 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 bla. Hyvä. No, siinä tuli tämmönen nopea pikku sivuekskursio tehty, että sit voidaan jatkaa matkaa tonne ihan niinku ns oikeisiinkin asioihin. Ja itse asiassa sen kunniaksi pannaanpa ihan save, koska ei ikinä tiedä, mitä pelatessa tulee tapahtumaan. Kaikki ei ihan ihme taukkaa, että jotain menee pieleen, nauhoitus räjähtää tai peli kaatuu tai right. Elikkä, tässä on tää Groundbreakerin promenadi. Tää näyttää aika makealta ja tää näyttää, että juman kautta tässä on paljon tätä sälää tutkittavaksi. Ei oikeastaan. Ei tossa karttaa kattoo, niin tää näyttää monimutkaisemmalta kuin mitä se on. Elikkä käytännössä tää on vain niin kuin yksi suora käytävä, missä on niin kuin pari takahuonetta ja that's it. Mutta tässä itse Groundbreakerilla on noin muuten kyllä ihan älytön määrä kaikkea tätä niin kuin kerroksia ja syynettävää. Ja tuossa kun otettiin se tappo kesti, niin mitä mä olen sama? Se tappo kesti. Mä yritän hoitaa sen vähän hienommin, kun mä hoidin viime kerralla. Mikä tää hiitti issua? The radiators, they're fucked 10 ways to Sunday. And we're all sweating buckets wondering when the powers that be are gonna get around to fixing it. Tässä saattaa olla semmoinen juttu, että ne on rikki. Couldn't say, and I wouldn't be pouring drinks professionally if I could. All I know is we're cooking in our own juices here and it's only gonna get worse. No mihin niitä tarvitaan? They're supposed to gather up all the heat the systems generate and vent it into space. Instead of the heat going where it ought, though, it seems to be blowing straight down the promenade. Onko se kuinka kauan ollut näin? Weeks? I lost track. Too law damn long. Kuka sitä on vastuussa? Engineering. Chief Junlei Tennyson. Tämän nimen mä oon kuullut aikaisemminkin. Tässä on varmaan joku hänen yhteys siihen, että siellä on varmaan jotain tekemistä meille. Se varmaan liittyy myös tähän härveleiden korjaamiseen. But I wish she'd hurry it up. That's not for me to say.
But if you're feeling the urge toward helpfulness, you can find Chief Jun Lei in engineering. Hyvä homma. Ei täällä varmaankaan muuta. Mä voisin tänne takahuoneet käydä nopeasti syynäämässä. Of course. The cosmos is generated and directed by the universal right. equation, also known as the grand plan. By contemplating. No joo, eipä sen takahuoneessa näin ollutkaan sen kummallisempaa kuin parit hassut kolikot. Tää mä olin sanomassa, mun ohen kokonaan. Tätä saa muuta aika paljon tätä expaa ihan tällään, kun vaan kävelee ympäriinsä. Sup! Sorry about the heat. Chief Tennyson will get the radiators fixed soon. Space Earth's choice! Heat sure makes a zero-G brew extra refreshing. It's an ale that's good for what ails you. Oh, and it's not the best choice, it's Spacer's choice. Taste the freedom. What a slogans to keep track of. Sometimes I forget. Tää kaveri kuulostaa ihan pikkusen masentuneelta. Mut kerro tuosta hatusta. I'm bound to satisfy headgear-related inquiries. Please send any complaints to our consumer care headwear division. Jaa, onks kaikki ihan kunnossa? Oh, I'm having a stellar day. And not just because I'm legally obligated to say so. Almost as stellar as a Spacer's choice is affordable. No joo, ei tossa enempää. Tää kaveri on hyvin masentunut ton hatun sisällä. Have a look. Onks tällä mitään kivaa? Varsinkaan niin kuin aseistuksen suhteen. Meh. Vahvasti meh, eikin. Mikä tää on? Meh. Onks mitään kivaa? Panssarointia? Tätä saisi tämmösiä hienoja... Spacer's Choice -kypäriä, missä olisi niin kuin tää valehtelukyky. Mitä tää kertoo tän kaverin kaupankäynnistä? Pannu nyt se ase piiloon. God damn it. Olisiko tässä jossain ihan kätevästi... Itseasiassa pitäisikö mun... Nää, antaa olla. Mä ajattelin, että jos mä ryöväisin tältä kaverilta about kaiken ja sit sen jälkeen myysin ne sille takaisin. Mut asia kerrallaan, käydään tuolla sen Chief Engineerin luona ja otetaan kesti kyytiin, koska hei, kesteily on kivaa. Oho, täällä näemmä ihan vaan pikkusen lämmin, kun ilma väreilee tälleen. And an old Yakata 37? You think they'd let me peek at the power plant? Right. Thought there'd be more machinery. Must be housed on a sub-level. No kyllä varmaan. Sup. Jun Lei Tennyson. I'm captain around here, but chief to my friends. Hope you don't mind the formal introduction. Groundbreaker doesn't see many visitors. Ani, Malan Puustinen. Sup. No, it isn't. It's a mess, but it's my mess, so I'll take the compliment. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardits, the crew, the engineers, their family. I hope there won't be any problems while you're visiting. No, mä tuuppaan aiheuttaan ongelmia, mutta mä tuuppaan myös ratkaisemaan ne. Juurikin näin. Ain't that always the way? So what brings you to Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer is just passing through. Just passing through. Me ollaan ikävä kyllä jumis täällä. Interesting. The powers that be paint an ugly picture of Monarch. Critters and such. Maybe someone in the promenade can get you the right weapon for the job. We see a lot of the same faces coming and going. Most of them board spies and corporate sprats. Makes it hard to trust outsiders. You seem different. So welcome aboard. Nättiä. Täällä on vähän lämmin. Mistä on kyse? Groundbreaker's radiators need replacement parts. They're dumping superheated air into my ship. No, niin mä oon kuullut, mutta miksi et sä korjannut niitä vielä? Only the board has access to new parts, and I won't let them swindle me into a corner. Okay, eli ne ei niinku jos toimita niitä palikoita sulle? Why? None. Every time I give into the board, Groundbreaker loses its freedom. Soon there won't be anything left. I can't allow that.
The board isn't helping, and my resources are spread thin. If I don't get those radiators back online, Groundbreaker, everyone aboard, will be cooked alive. Ooh. No mutta, kuin sattukaa, että mä oon juurikin niin kuin vapaana kaikenlaiseen niin kuin tämän tyyliseen niin kuin kesteilyyn ja henkilökohtaiseen rikastamiseen, eikä juik. Reasonable, huh? That's the best news I've heard all day. According to my grandmother's old schematics, the parts we need should be in the back base. Ja mun pitäisi tietää, missä se on. Sorry, I forget not everyone knows this ship like I do. The back bays are on a lower deck, long abandoned and a haven for miscreants now. No, mä oon varmaankin menossa sinne, mutta mä haen ne sieltä. Good. Once you've obtained the parts, we can proceed to the next phase of repairs. Okei, mutta asia kerrallaan. Älä nyt vielä karkaa mihkään. The ship's groaning something fierce, but I can make time for you. Hyvä. Parvati, sulla oli jotain juttu. What? I didn't think you just... Parvati, is it? That's a lovely name. Bansuka, wow, wow. I was just thinking, I haven't got much experience working with actual, real spaceships, Miss Junlei. Chief Junlei. Junlei is fine. No niin, Parvati. Ihan vaan niin kuin... Hoidatta homma. Okay. Since you run a whole space station, I was wondering if... Well, maybe you could teach me some things. I could message you later, maybe? I'd be happy to make the time, Parvati. You can ask me anything. No niin, siitä vähän niinku... Vähän cheerleadataan Parvati, että jatkaa, jatkaa. Wow, great. I'll do that then. Messages. Later. Oh, your name's pretty too. I should have said... Sorry. I like it. Honest. Sorry. Noni. Couldn't have done it without your moral support, Captain. Now, if there's nothing else, there are other parts of the ship begging for my attention. Jep, eipä meillä oikeastaan muuta. Mun nähdäkseni voitaisiin ruveta höntyilleen sinne... Itse asiassa, niin kuin journali, eikö se ollut näin? Eli mitä helvettiä? Ah, okei. Okay. Eli tämä oli toi, että Parvati on nyt niin kuin laitettu juttelemaan tuolle Junleille. Hyvä homma. Empty Man, mikä tämä on? Locate Security Terminal. Hyvä. Mä luulen, että tämä on jossain ihan nurkalla. Niin hoidetaan toikin nyt tästä pois alta. Toivottavasti mulla on nyt tarpeeksi sitä häksäyskykyä. Miten kaukana toi on? Oh shit, se on toi. God fucking damn it. Okei, okay, the cleaning machine. Ask Ada about the Sam unit. Se on tässä siellä meidän omassa paatissa. Nyt mulla on kaksi tapahtumaa, mitkä ottaa niin hoitamista meidän omassa paatissa. God damn it. Elikkä lähdetään tosta liikkeelle. New parts for the radiators sitten. Elikkä takas tonne päin. Tai itse asiassa. Tässä kun ollaan tässä Sublight Contractionin nurkalla, niin voitais oikeastaan jopa käydä täälläkin, koska täältäkin saa sivukestiä. Jep. Joink. My dad taught me some French, you know? Stuff about omelets and fromage. I could take a look at that journal. By all means. I would be astounded. Miksi katsot molemmat katsotte minun, kun juttelette toisellenne? Oh, yeah, there's nothing at all about eggs and cheese in here. Sorry. Very helpful. Thank you. Loistavaa. Sup. Welcome to Sublight Salvage and Shipping, a legitimate business for legitimate consumers. Right. You the one flying the unreliable? Kyllä. Mä oon boostinen. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Hyvä. Onpa muuten sinänsä niinku tää toimiston leijuatte samanlainen kuin sillä... Onko se mikä Thompson Reed vai mikä sen nimi oli? Sup. So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen,
CEO and Executive Director of Aggressive Operations. I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. Ehkä. Oikeastaan mä en ole juurikaan kuullut muuta kuin nimen perusteella, mutta hei. Boostinen. Charmed. It's nice to see the Unreliable again. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his anywhere. Mä en tappanut sitä. I didn't ask. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings. But there's a catch. Okay. There is always a catch. Mm-hmm. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? Mulla ei ole navkiita, mutta voinko mä silti saada sen tehtävän? I like that initiative, but ease back on the throttle. Nope. Gladys at the rest and go might have what you need. If there's anything else, be quick about it. Time is bits. Elikkä, jos sulle niin kuin suoranaisesti on muuta sanottavaa niin kuin tehtävän jaan kannalta, sure niin... followed on your way out. Mutta tää on kuitenkin ihan julkinen toimistotila. Okay, whatever. Hey, Mr. Vicar. Do you ever get a little bit homesick for Edgewater? Nyt sentään katsoo sitä vikaria, kun se juttelee sille. No, I ja siihen se loppu. You're supposed to say yes and go on to explain why. I just want to have a conversation. Of course you do. Onpa muuta aika jäyhäjökättäjä toi vikarmaksi. Itse asiassa, ennen kuin mennään tonne alakertaan, mä tajusin tässä sellaisen jutun, että tässähän on, itse tuollakin mun pitäisi käydä, mutta asia kerrallaan. Mutta tosiaan, se mitä mä tajusin, niin tässähän on asekauppa. Onko sulla mitään kivaa täällä? Toi on sniperi, mutta katsotaan mitä kaikkea sulla olisi kivaa myytävänä. Sound when you snapped on an injector clip. That's how you know your weapon loves you back. I got a full line of weapon modifications I'd be happy to show you. Okei. Okay. Hyvä, mitä kaikkea sulla on täällä? Ensinnäkin, onko sulla mitään tosi tömäkkää ja rajun depsin muilumailoja, koska... Jotenkin aika hurjaa lämää. Periaatteessa mä voisin haluta tollasen, mutta asia kerrallaan. Sulla olisi niinku oikeastaan muuta. Ja sitten asemodifikaatioita, mutta kun nääkin maksaa niin törkeästi, musta tuntuu, että noin niinku lähtökohtaisesti, niin... Quietly now. Mä en halua ostaa tätä mitään, mutta joik. Noin, mitenkään pahishan mä en oo, mutta kyllä mä niinku sitä huolimatta kaiken meinasin sulta rosvoa. Perhana. Tonne vissiin pääsee jotain muutakin kautta sisään, mutta itse asiassa ennen kuin karataan tän pitemmälle, oliks sä nyt sit lopuviimeksi mimmonen? Tätä taitaa kyllä olla niinku tosi, joo se on sniperi, niinhän siinä, vaikka Assault Rifle sen nimenä kyllä lukee, mutta erikoista. Periaatteessa voisin ehkä tän ottaa ennemmin ton tilalle ja lähitaistelut sit mennä tällä haulikolla, koska toi on aika himmeä runtumailla. Itse asiassa niin mä taidan tehdäkin, flup. Tähän sehän nopee katsaus, että juu, tämähän näyttää oikein hyvältä. Ja toi kiinni, hyvä homma. Ja sitten perkele! Täällä pääse mihinkään, kun multa puuttuu tää lockpikki. Jesus. Säikähdin sitä rottaa sitten. Seems like a fine way to die. All right. Let's check it out. Mikäs tää lappu on? Jäädä.
Ja täällä ei sitten kummallisempaa. Hyvä on asipihvi. Eli mulla oli suurena suunnitelmana se, että mä olisin käynyt tuon asekauppien ryömässä ihan sokeaksi, mutta koska mä joten pääsen tästä ovesta läpi, niin mä pääsen sen varastoon ja puhpentti. Eli fine, tehdään nyt sitten kestiä siinä järjestössä, kun sen peli haluaa. Ehkä mä tässä, mulla kyllä toi levelkin alkaa tuossa olla kohta lähellä, että varmaan tuon lockpick-skilliäkin voisi ehkä ottaa, mutta ans kattoo nyt. En tiedä. Et, ikään kuin mä tähänkään mennessä olisin niin kuin mitään mennyt suunnitelmallisesti. Oh shit. Tämän paikan mä muistan, ja tää on niin sanotusti hankala. Hey, McRed, were you expecting any company? Itse asiassa, ennen kuin jatketaan pitemmällä, onks mulla dialogiskilleihin tulee tosta tulee Indimidadia, mikä on kans ihan jepa. Paljon mulla oli itse asiassa tällä hetkellä persuaatio, se on aika jepa. Itse asiassa, noin. Nämä unohtanut vikarilta laittaa ton perkinkin tonne. No ei se mitään, mutta tää on nyt hyvä, nyt mä saan vähän ylimääräistä häksäskilliä. Ja McRed. Ja tuo McReadyhän meillä oli niinku, vähän niinku tappokeisessa ja muutenkin. Sup. Look at this ripe piece of meat just sizzling on the grill. Yum yum. Time to feed the flames. It's nothing personal. Himmeet johvat tällä kaverilla. Is this what carbon monoxide poisoning looks like? I don't think this deck is too well ventilated. Speaking for myself, Captain, I am not of a mind to be murdered by a psychopath who plays with fire. You came with the crew. Welcome. We got plenty of space to spread out, but only room for one captain. Okay. Pitäisikö se uhkailla kyykkyyn? Olla mukavia. I know this ain't a toy, neighbor from above. It's a catalyst, just like me. Keep talking. I like the sound of your voice. No mikä oikein mukavaa. Me ollaan vaan täällä ihan vaan sen takia, koska Junle lähetti meidät. That's right, sir. Just the parts. We'll be in and out in a jiff. You won't even know we were here. Tennyson just keeps feeding the furnace, don't she? We're still playing with her last sacrifice out back, with the crew. Voidaanko me sitten vaan ihan niinkun käydä vaan hakemassa ne osat? You don't just ask a king for a favor when you're standing in his court. You bring tribute. Sacrifices. Prophecy. Shit like what? That. Eiks mulla ole joku hattu, missä ei valehtelukykyä? Tähän se ihan nopea inventaario. Tai jostain mistä saisi. No, dialogiskillit mulla on jo femmas tosta saa. Lai! Dup. Ja kuinka paljon mulla sitten on lai-skilli? Se on just tarpeeksi. Älä karkaa mihkään. Neighbor from above. What brings you to my little moonlight kingdom? Tässäköhän mä pääsen siihen samaan keskusteluun tilanteeseen. Dup. Under its skin, this ship is all poison and darkness. Lead bones, asbestos muscle. Maybe you're right. You've got the run of the kingdom. Up those stairs you'll find the parts. My crew won't get in your way. No, loistavaa, hyvä. Mä yritän ton kaverin pitää vielä toiseksi hengissä. Mä en halua ihan ensikseen lähteä muilumailailemaan sitä. Indimidad. Laitetaan ton nyt vielä toiseksi päähän. Hyvä. Koska ton nyt meni sen verran. Juman kautta. Onks tää niinku robotteja täällä, mitkä enää antaa mun ihan noin vaan niinku käydä rosvoomassa tyhjäksi? Amazing. Mutta luonnollisestikin mä haluan riistää näiltä aivan kaiken, mikä vaan suinkin irti lähtee ensin, koska that's how I do.
Fuck! Mitä ette nähnyt aikaisemmin? Hetkinen, missä ne palikat oli? Tuolla. Teillä on varmaan jotain riistettävää täällä. Olen riistäjä, tulin viemään täältä tuhkatkin pesästä. Ja täältä mä tiedän, että täällä on chesti, missä on kaikkea kivaa, hyvä homma, mutta sit palataan astialle, eli... Fantastic, we've got them. Now we can move on to cleaner pastures. Jep. Mutta täällä oli muistaakseni ihan näillä joku vankinakin jossain täällä. Ja voisin... So cozy. Yrittää vapauttaa semmosen... plasmarihveli. Vois mä ihan vaan... Voin. Loistavaa. Mutta se ei ollut se, mitä mä... Tulin täältä lopuviimeksi etsimään, koska täällä kun piti olla... Jo vain. Sup, my dudes. Teillä on hirveä määrä täällä kaikkea tavaraa, minkä mä voisin niin kun ehkä jopa varastaa teiltä, mutta musta tuntuu, että te ette sitä niin kun mielissään. Sup. You're the first person I've seen who talked their way past McRed. It may not sound like much, but take my word for it. Wow. Me löydettiin nämä palikat. Se voisi ehkä niin kuin vähän jeesaa asentaa niitä. I'll get back to my niitä. Post. See you topside, stranger. Okei, okay, eli mä vaan niinku tulin tänne ja sanoin sille, että me kotiin siitä, niin sit se meni. Roido. Musta tuntuu, että mä nyt en rupea näiden kanssa niin kun askartelemaan sen enempää, että mä en halua tulittaa koko jengiä paskaksi tästä. Mä varmaan pystyisin siihen, mutta... robotti. Jank. Likasälä, että... Jos mä suinkin vaan kykenen, niin voisin niin kun korjaa tämän paatin. Ja sen jälkeen tuo McCreed todennäköisesti lopettaa ton hulluttelunsa. Ja sit sen jälkeen mun ei tarvi välttämättä tappaa sitä, vaan se antautuu vapaaehtoisesti. Ja sen jälkeen kaikki on iloisia ja ystäviä! Mut joo, palataan Junnilleen luokse. Ja sillä on varmastikin jatkotoimenpiteet tälle palikalle. Sup! Color me impressed. Meillä on nämä palikat. Mitä sitten tehdään? Good work. I'll take those. I need you to head through the large door at the far end of engineering. Take the elevator down into the machinery shaft. There's a terminal in the back. Activate it when I call over the ship's PA. And bring weapons. There's a slight mantipillar infestation. Slight? Define slight. More than a few. Less than a hive. Nothing you can't handle. Lupava. We were salvaging parts from a ship. Turned out there were eggs inside. They got into the radiators, and here we are. If every repair was a one-woman job, I wouldn't need an engineering team. As it is, my staff is busy keeping the station from melting down. You can flip a switch for me, but you can't install these parts. Not quickly, at least. Not on the first try. Able, though, you've proven to be. Right. Näinkä siinä, mennään. Don't worry, Miss Junlei. We'll be super gentle with the ship. You don't got a thing to worry about. I mean, aside from fires. Smooth. I'm genuinely heartened to hear that. Thank you. Hyvä. Täskö meidän sitten boostaa lisää tätä Indimid... Mut kun sit... mut kun mun... Eikö hetkenä, mitä mä olen... Toki dialogiskillitkin olis niinkun äärimmäisen kivoja. Mut sitten toisaalta, että noissa olisi niinku ton ylimääräisen skillibonaren, mitä mä tuun tarvimaan. Saatana! Nyt kun nää on molemmat 50, mun tarvii boostaa yksittäistä. No. Mut toisaalta mä haluun kyllä tän, että noita saatavan skillibonarin saa tuplana. Eikä kyllä me nyt lähdetään niinku tästä, että mä oon hyvin inspiroiva kuusipää äplyttiä, kyllä. Ja
tällä mennään. Eli nyt jos katsotaan, eli persuaattiin. Miten mä muistan, että Vikarilta sai jotain persuasionia? Oliko se sitten tohon Indimidaattiin saa Vikarilta? Aivan. No okei, näinhän se sitten menikin. Ja siitä sai myös häksiin. Itse asiassa tulee muuten ihan törkeät bonarit tohon häksiin. Niin kuin 20 skillipisteellä onkin 47. Huikeeta. Jossain vaiheessa voisi ehkä näihinkin panostaa. Ja sitten myös se, että tämän... Mä en tiedä, tarviinko mä oikeastaan niin kuin pyssyskille ihan hirveästi. Niin kuin pidetään tilanne jännittävänä, että mä en olisi niin kuin ihan niin hirveä hyvä pyssysankari, että kaikkea muuta voisi olla. No yhtä kaikki. Mä halutaan ihan selkeästikin tonne, mennään siis sinne. Joink. Onko teillä mitään jutuselta vaan näin niin kuin hissikyyden aikana? Tän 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 tän. Ilmeisestikään ei. Piu! Mihin kohtaan tommosen saamaiden kärpäsparveja kuuluis ampua? Ja missä täällä niinkun... Siellä ylhäällä! No ei se miiristä, ehkä tää meidän... Au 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 au! Täällä on tikkaat, loistavaa. Pitäisikö mun ottaa toi haulikko kuitenkin? Piu. Au! Hirveä määrä kaikkea sellaisesta, mä en kuunnellut kyllä suoranaisesti sanakaan. Siitä oliko tuolla alhaalla muuten mitään luuttihärveleitä? Eipä tainnut olla. Hyvä homma. Mä luulen, että tämä on kuitenkin sen verran niin lähitaistelu juttu ehkä. Olisiko? Eipä taida olla. No, ans kattoo nyt. Mutta varmaan jäin niin toistakymmentä laustoja sinne niin kesken ja mä... Sen verran niin munavahdoissa painan eteenpäin, että mä en unohtaja niin niistä aivan jokaisen. Mutta ei aina tässä häiritä. Näinhän siinä taas käy. Mä oon kattonut yhtä, että ennen kuin rupesin luuttaamaan. Että, normi perus. Ei mun tarvi vielä vetää lisähappea. Odotas, saatasko... Tänk tänk! Ja nää kaverit varmaan hoitaa aika... Oh shit, tuolla on alakerrassakin tuota väkeä. Totta kai siellä on. No... Eikö nyt perkele osu? Eikö millään? Toista ne ei kyllä alhaalta niin ihan hirveästi niin ylöskään pääse, koska ne on tommosia hyvin epämääräisiä robotteja. Ai saakeli. Hyvä! Tähän on aika hyvä tää. Snippy! Loistavaa. Ratkaisin taas ongelmani ampumalla. Elikkä ihan niinku tähänkin asti. Miksi mulla on semmonen kutina, että mulla täällä pitäisi löytää jotain vielä tässä yläkerrasta? Ei kai. Koska ei tonnekaan niinku pääse ja ainoa tie on alas. Elikkä tähän niinku... Jep. Elikkä... Että tulee yksinkertaisia ohjeita, mutta tos, no joo. Yksinkertaisia ohjeita yksinkertaiselle ihmiselle. Jäbä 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 jäbä. Sitten ei muuta kuin tää vaan... Onks täällä mitään kivaa luettavaa? Coupled together. Bla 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 bla. Ja vahvasti bla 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 bla.
ja bootataan toi härveli. Noniin, loistavaa. Täällä ei varmaankaan sen enempiä ole vihollisiakaan, niin voidaan painattaa takas pois täältä. Blonk. Ollaanko se niin kuin näinkin... mitä sä tekee? Tarvon suorasti ihan hirveitä näkemyksiä. Mut joo, ollakseen näinkin niin kuin olennainen kesti, että estetään tämmösen ison avaruusaseman niin kuin ihan suora tuhoutuminen, niin tää oli aika nopeeta puuhaa. Olisiko meidän itse asiassa vähän pimppaa näitä meidän kavereiden mailoja, vai myöskin niin kuin korjaa mahdollisesti kaikki? On toi vielä aika hyvässä kunnossa, toikin aika hyvässä kunnossa. Ei näitä tarvi vielä. Mut Tink. Mä luulen paljon, että se nousee viidellä pongalla. Toi voisi olla aika kova juttu. Panna siihen vähän lisää hönkää. Neljän juman kautta vähän lisää. Toink. No, panna vielä yksi. Noin. Mä luulen, että tohon ei kansu haaskaa ton enempää. Ja tohon ehkä ei sitäkään vähän. Paitsi jos tosta nostaa kahdella pongolla, niin tästä palataan takas siihen samaren matematiikkaan, mitä mä harrastin viimeksi. Meni ihan täysin puihin. Niin antaa olla. Mutta olennaisinta on, että Vikarmaksi tekee nyt kanssa niin kuin ihan kohtalaisen siedettävää elämää. Sup! My boys are returning to green. What a weight that is off my shoulders. I don't normally tolerate outsiders mucking about in my station's guts, but you're all right. The temperature should be dropping as we speak. I'll see to it the crew knows who kept us all from boiling alive. Loistavaa. If you've got time, I believe Edna has a comms issue that could use your attention. I've also authorized Doc and Furu to sell you our premium meds. Hyvä. Noin ison tehtävän jälkeen voitaisiin laittaa jopa ihan save. Ja Edna, sillä oli jotain asiaa meille. Sup. If so, we best do it now while we still got time. Mitä meinaat? Me? No, but our relaying capabilities, that's on the final countdown. We're going offline in 3, 2, 1.5. No. Wait, I've lost track of my weeks. Maybe it was 36 or sometime dire soon. What? Miksi meidän yhteydenpito kyvyt on tippumassa? Our primary relay station soon to be occluded by a gas giant. Happens every 40 years or thereabouts. Oh shit. Events forecasted to last for months, during which we'll lose signal to the station. And that's our problem, how? Koska meillä on hyviä jätkiä. We've got backup auxiliary relays, but the one currently in orbital range went offline some months ago. We can't spare people for routine maintenance. Okei. No, pitäisikö meidän toi varajärjestelmä käydä potkaisemaan sitä kanssa päälle? Yeah, I'm working on it. I finally got the chief to approve the budget for a diagnostic expedition. But allocating the personnel loss for sending a technical team to the relay station keeps getting denied by Junlei. The chief. Ha. Joo, entäs mä vähän voisin käydä tutkimassa. You save my comm center from chaos. I guarantee I'll get the chief to authorize some payment forms with your name on them while you're out fixing the station. Hyvä. I should say no, but why not? Sä olit jo niinku myöntymässä tähän. Maybe you can figure out why it's offline. I'll send you with an equipment manual. Hopefully we'll get lucky or I'll get my... Mut perään ei me pääse mihinkään, koska meidän alus on täällä niinku edelleenkin saamari jumissa. I could do with some leisure reading. Oh, and I'll need you to retrieve a copy of the relay's backup data. I gotta forward any messages from Earth stored in the memory. Better late than never, eh? Onko sitä kanadalainen? Ei. Mitä meinaat? The relay stations orbit the edge of the Halcyon system, so they tend to receive the majority of any transmissions from Earth. I'm sure the station's got a stack of junk messages just waiting for me to sort through.
Okei, No kyllä sitä vielä vähän lisäksi tästä. Most tend to be adverts on new products, meaning only folks in Byzantium can afford them. Ha. Hyvä. No mutta nyt kun meillä on kuitenkin kestiä niin kun, käytännössä pois tätä alukselta tai tätä asemalta, mutta kuitenkin tarvitaan sitten lähtöluvat. Meidän ehkä tarvitsisi käydä täällä juttelemassa ensin pannan quick save, koska mä kuitenkin turaan tän. Oi, paska. You'd think the board and its agents would be more content sitting at the top of the system's food chain as they are. Finals are scheduled okay. Soon. Soup. Ah, yes. Wheeler messaged me you were coming. He must be the captain of the Unreliable, a vessel that used to be helmed by one Alex Hawthorne. And you are not he. Terävä havainto. Something happened to my favorite scruffy freelancer? Alex on ikävä kyllä kuollut. Oh no, this is terrible. My dear friend, what devilry is this? In whose miserable fever dream am I trapped? Mä oon hyvin pahalleen menetyksessä johdosta. Oh, Alex. There were so many arguments we'd yet to have. Tykkäsit riidellä sen kanssa? Nyt kysytään ihan läpällä, että niin kuin, mikä tämä teidän suhde nyt lopulta oli, että niin kuin, ihan mielenkiinnosta. He was my dearest friend. My only friend. You have his ship, you must know. That picture of us on the promenade, me hugging him, him wincing. I keep a copy beside my bed. Did he? Yeah. That's just like him. Such a sentimental man. Tell me, how did he die? mä rutisin semmonen escape podil. Mutta se tais... Kyllä se niinku noi eläimet söi sen. No! How dreadful. That was always Alex's greatest fear, you know. Devoured by those fiends. Becoming one with their... Mitä? Okei. Mutta keskityn akkiin. Right, right. You are going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There. I've removed the flag from your ship. I'm terribly sorry for the inconvenience. However, before you go... No, mitä? Alex promised to tell me the location of Phineas Wells. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Mm-hmm. Did Alex tell you where Wells might be? Anything at all? Mä en tiedä, missä se on. What? Mitä mä klikkasin? I'm sorry. I'm quite certain I heard Wells. Phineas Wells. Mä taisin melkein lukea oikein sitten. Phineas Wells? But you... It's always like this with you tramp freighter captains. Oh, Captain, be nice. Captain, stop pulling the man's leg. Nope! Yes, please do. I have a fragile constitution, I'll have you know. And this runaround is like to give me a cold. Elikkä vittu, olen lisää. Second thought, maybe you should be mean to him just the littlest bit. Damn straight. I recant my earlier statement. Mr. Bedford deserves what he gets. I've met circus sprats possessed of better manners. Well, once you've tired of your jokes, you know where to find me. Hyvä homma. Nyt me päästään pois täältä. Loistavaa! Elikkä meillähän on ihan selkeästikin kiesten... Mikäs tää nyt on? Mä en halua vielä käydä juttelemassa Gladykselle, mutta meillä on toi... toki malttaa ottaa, koska mä haluan päästä ampumaan jotain. Mä en halua vieläkään ampua tätä kaveria. Travel to Relay GB23. Hyvä, se me tehdään. Elikkä palataan takaisin tuonne meidän alukselle. Nyt kun meillä on kerran lähtölupa, koska toi yksi urpa antoi meille luvat siihen. Loistava. Elikkä kukas me... Felix! Loistavaa, Felix. Herkkuja turpa saunaan. Jep,
Fancy running into you again. Don't mind me. It's just admiring your ship from up close. Haluaisit se millään kyytiä? To you, boss. That's a fine looking ship. Only thing it's missing is me. Damn straight. Ootko sä ihan varma tästä aiheesta? Yes, I absolutely am. Just give me a shot. That's all I'm asking. I could be the best damn crew you ever hired. Se voi olla hyvinkin mahdollista. Pitäisikö mun kiusaa sitä vähän? Oh, okay. Well, can you give me a couple of pointers? Vähän kiusaa sitä vähän. Sure, I can be myself. I can be myself better than anybody else in the system. Todennäköisesti joo. For crew, I'm looking for a way off this port. So we've got something in common already. And yeah, I know I came on a little strong, but honestly, when was the last time anybody was so eager to throw in with you? No kuten nää kaksi kaveria musta tällä tekemään tällä hetkellä. Right? No, ei kiusaa sen enempää. Hyvä. Messi vaan. Wow. You don't know how long I've been waiting to hear that. Thanks, boss. You're not gonna regret this. Not a... I'll just gather my personals and meet you on board. This is gonna be great. Great! Really? We're picking up strays now? Look at that. A real vicar. I'm sure we'll get along like a church on fire. Mitä mainiointa. Tämä Felix on mun mielestä ihan metkävesseli. Se on semmoinen niin kuin aika vahva moraalinen kompassi. Mä tykkään sitä. Mä en itse asiassa mun ekan läpipelun kanssa, niin mä en ihan hirveästi roudannut sitä kaveri mukana jostain syystä. Mä en kuulekseni muista minkä takia. Mun perusgängi oli periaatteessa Parvati ja sitten yksi toinen mimmi. Ja Vikar Max oli niin kuin ennen kuin mä löysin sen toisen mimmin. Mä voisin yrittää vähän vaihtelua. Hei, sinne kommentteihin voi nakkaa jotain niin kuin siitä, että niin kuin, ketä te haluaisitte, että mä roudaan mukana. Että niin kuin... jos te tiedätte, ketä kaikkea tähän hahmoja saa tähän touhuun mukaan, niin by all means, niiden nimetkin vaan sinne, että tuskin tässä nyt niinku mitään niinku spoiler warningia tarvii. Joo. Mikä olisi mun normaali gängi, millä mä käyn kulkee ympäriinsä? Mutta asiasta kukkarukkuun, Parvatilla oli jotain puhuttavaa meille, jahka me päästään tänne takaisin paatin kyytiin mukaan sisään. Mitä vaan? Sup! Hey, Captain. Can I get your temperature on something real quick? No, mikä jottei? So, June Lei and I have been talking some. Through no, aika äkkiä häntä on ruvennut meseilee. I got her on my data pad, and well, she sent me a poem. One she wrote her own self, I'm pretty sure. I don't know if I should read into it. Because poems are all symbolic and such, right? It's not so good. But real sweet. Tuleeko se suoraan sydämestä? Oh, law. That's what's got me spooked. I don't rightly know. It's about this engine that's been shaking itself apart. Then this lady mechanic comes by and lays one hand on it. The trouble goes away. It seems. Oh. I don't want to get too hopeful, but I'm wondering if maybe she's the engine and I'm the lady? It's a real romantic poem. Made my chest hurt, kind of. Oh. No, kuulostaa siltä, että se tykkää sinusta. I don't know where it's leading yet, or if I'm misinterpreting. I'm not much interested in physical stuff. Never have been. Leastways, not like other folks seem to be. It's not that I can't, I just don't care for it. It's been a problem in the past. The folk who wanted to be with me back in the Vale, they didn't... They said I was cold. No, taputellaan tätä vähän, että ponk. Thanks, Captain. That makes me feel a touch better. Minusta Parvati on mukava. I actually had another message from June Lei. I just couldn't work up the courage to open it. But I'm gonna change that. Right now. Okay, here we go. Let's see here. Talking about old friends, got to thinking... Isabel? Who's Isabel? Onko kaikki vielä ihan ruorissa? They were close, Captain. Like more than friends close. No ei sun tarvi noin vihaiselta näyttää.
don't know. Junlei talked about them like it was past, but how far in the past? 10 years? Last week? Onko sillä merkitystä? I'm feeling all mixed up right now. Could we maybe head to the Groundbreaker? Get some drinks at that bar there? The Lost Hope? Rain check. Hyvä idea! Dokaaminen ratkaisee aivan kaiken. Thanks, Captain. Mutta jos sä haluat dokaa, niin sitten käydään dokaamassa. Mutta ei vielä. Itse asiassa käydään morjestaan. No paskat käydään. Nyt käydään niinku... Mä haluan käydä ampumassa asioita. Toisin sanoen mennään sinne Saumeren riileille ensin. Elikkä tonne noin. Ja pojonk! Koska mitä mä katselen mun nauhoituskelloa, niin ollaan niinku semmoisessa tilanteessa, että nyt mun on parempi tehdä jotain niinku toimintapitoissa tai muuta. Tässä episodissa tulee hyvin nuivia tyylissä. Se ei käy! Me mennään ampumaan jotain. Mut ensin mun täytyy käydä vessassa. Hetkinen. Oh! Felixiltä saa persuaatiopongoja. Yksi semmonen. Onks mulla... Mikä sulla on mailana? Toi ei välttämättä ole ollenkaan paskempi juttu. Mut lähdetään nyt... Täällä on... Näinkö mä mukaan hyväksynyt tätä, Saamari? Noin. Ja säkin voisit olla etupäässä ranketti. Onks mulla sulle mitään armoria? Mulla ei oo sulle mitään armoria. Pidetään Felix mielessä, että juman kautta tää meidän kaverin ruma. Mut mä luulen, että tällä kyllä mennään tänne. Mä voisin jossain vaiheessa maailmaa Felixin varustaa, mutta mennään toiseksi tällä. Mä tarvin nyt ehkä enemmän jotain häksäys- ja engineering skillejä tällä kierroksella. Oh! Hello! Mä en ole ihan varma, että haluuks mä enää enempää tää inspistä. Koska noi loput noista perkeistä ei kuulosta, tai noista breakpointeista ei kuulosta mitenkään silleen ihan mielettömän kivalta. Joskin toi companion damage bonus kyllä kasvaa aika jyrkästi tässä, niin kuin mitä enemmän tähän laitetaan pongoja. Että niin tälläkin nostaa toki tää, että ne saa lisää hiilausta, mutta toisaalta myös niin, että niin kuin, pitäkää tunkkinne. Toisaaltaan, jos mä vähän boostaisin tätä lockpickia, koska tää nyt nousee jo aika jyrkästi. Parvatilta saa lockpicki. Hämmentävää. Tietenkin tätä, mutta sitten taas toista mä tykkään näistä dialogiskilleistä. Mutta toi tinkering ei välttämättä ehkä vielä ihan niin tähdellistä. Let's put a pin on that. Mutta sitten toisaalta niinku, tämä häkki ja lockpicki, nämä mua kiinnostaa niinku, aika merkittävästi. Ja sitten taas niinku, nämä Saumaren dialogiskillit. Että noi breakpointit noissa persuadissa ja näissä, niin... Mikä helvetti on Scramble Duration muutenkaan? Indimidiaatti... Kun näkään ettei se... Niinku, tää on taas niinku helkkari vaikeeta. No toisaalta tois kyllä aika hyvä muutenkin. Mutta se jää kuitenkin yhden pisteen päähän, toi Novice Field Repair. Mutta otetaan nyt tätä. Perkkiä! Katsotaan, mitä pitää vielä yksi ottaa tältä tiedeltä, että päästään tuonne seuraavaan. Periaatteessa toi niin kun carry capacity voisi olla niin kun aika hyvä. Toi ei kiinnosta. Walk speedi, en mä tiedä, ihan helkkarin yhden tekevää. Companion crit chance ei välttämättä olisi huono. Mut kun science weaponia mulle ei oikeastaan niin kun toistaiseksi yhtään, toi on vähän turha. Ja floweja mulle vielä yhtään, niistäkin sitten myöhemmin lisää. Silloin kun me saan ensimmäisen puhutaan, niin silloin. Paska, otetaan kantokykyä ihan vaan silleen, että mä kuitenkin kannan kaikkea paskaa koko ajan mukana. Ja sitten parvatilakin on ilmeisesti uutta perkkiä tyrkyllä. Helvetin hyvä juttu, lisää modeja, antakaa mulle modeja. Mitä vikarmaksia on tyrkyttäis mulle? Dialogue Combat Effect Duration. Ihan sama, yksi semmonen. Täällä mennään. Otetaan haulikko. Öppin. I'll admit, the station's in better shape than I expected it to be.
Captain, this place is supposed to be empty, yeah? Because I got the queerest feeling. Jännä sanavalinta muuten. Koska siis ne, jotka nyt ei niin kuin vielä niin kuin poiminut hienovaraista vihjausta ostaa Parvati tykkää tytöistä, niin toi äskeinen sutkautus, the queerest feeling. Ne. Mikäs tää on? Phrase journal. Bard, elikkä sinne ei mennä. Ja mulla ei ole lockpicking-kyky tarpeeks. Aukeeks tää ovi? Sekin on barred. Oh shit, no ei siinä minkään. Hop. Noin, sit teille. Vieläks joku tulossa? Ei. Oh. Eiks nää mukaan nyt mene rikki sit vai? Millä nää sammutetaan? Mennäks sit tästä sisään? No kai me sit voidaan ehkä ohittaa koko paska tällainen taktinen haulikko. Onks se muuten parempi kuin mikä mulla on jo? 238, 20, ihan samanlainen. Eikä edes mitään modeja valmiiksi asennettuna. Oliks mulla joku missäs niinku ihan helvetisti ammuksia? No, tämä. Piu. Au! Piinaa, mikä tää on? The whispers do not stop! Okei, okay, jonkun hullutteluja. Dynkkidynkki, onks täällä tän härvelin takana on jotain? Hyvä, täältä saa vielä takaisin näitä Mac-juttujakin, mitä mä tuossa äsken käytin ton oven tiirikoimiseen. Mitä mainiointa? Kulkeeks toi ovi nyt sit samaan tilaan kuin, katos, map? Koska mä luonnollisesti tiedän tämän koko kartan ulkoa. Se menee enempi vähempi samaan tilaan. Works for me. Joink. Hys, kukaan ei päästä ääntäkään. No, avataan nyt sit tääkin. Piu! Au. Hyvä on, pitäisikö tänne vaan mennä, että noi kaveritkin tulee mukana. Voisit sä nyt niinkun robotti niinkun... Nyt please! No hei, saamari kestävä! Ah, no niin, flaw. Eli tässä pelissä on tämmöisiä juttuja kuin ne henkilökohtaisia vikoja. Eli jotkut on, tai kaikkihan on niin kuin viat on niin kuin haitallisia siinä mielessä, mutta jokaisesta omasta viasta saa myös yhden ylimääräisen perkkipisteen, mikä on aika oivaa. The choice is yours. Eli periaatteessa mä saisin tästä nyt itselle ylimääräisen perkkipisteen sillä, että mä alistun tähän, että mä saan plasmalämästä ylimääräisesti 25% lämää. Mä en ole koskaan ottanut flowia aikaisemmin, joten lähdetään siitä, että mä en halua sanoa, että ottaisin kaikki flowit vastaan. Mutta mä oon valmis ottaa tämän, koska plasmalämä ihan sama. Että yksi semmonen. No niin, loistavaa. Mitäs me täältä saadaan sitten sillä, että quiet weapon damage. Ja toi olisi kyllä niin kuin solo-pelaajalle äärimmäisen hyvä, mutta tää on semmoinen ihan äärimmäisen hyvä perkki siinä kohtaa, jos me niin menee noilla science weaponilla, varsinkin se yksi megavasare, minkä mä mainitsin aikaisemmin.
Me. Me. Toisaalta tää, että aina kun tappaa jonkun, niin saa helaa takaisin. Ei välttämättä ollenkaan huono juttu. Tai sitten lisää painokykyä. Tai sitten, hei, when no companions in your party. Otetaan toi, että saadaan helaa takaisin per tappo. Et kieltämättä mä pelkään plasmalämää tässä eteenpäin, mutta se on ihan ok. Kaikki, mikä lähtee irti, niin rosvaan kyytiin. Onks teillä jotain muuta kivaa täällä? Lup. Aukastaan nyt kaikki nää. En tarvita tollasta. Ja tollaseekin mulla on, kiitos ihan tarpeeksi. Noin. Lisää viinaa taskuun, koska... No, en mä nyt tiedä, koska. Janitor. Onks vessassa jotain muutakin kuin pillereitä piilossa? Ammuja. Dynk. No! Ehkä kun kartta. No sinne on varmaan toinenkin ovi tuolla. Jos jatkat vaikka vähän jeesaa sitten. Ja näin nämä kaverit hoitaa tämänkin taistelun mun puolesta. Loistavaa. Oh no! Silencer. Smells like old blood. Onks toi uniikki? Otan yksi semmonen talteen. Rahaa. Top hatti. Ja maailman turhin paita, pannaan paskaksi. Ja mitäs tässä sanotaan? I was wrong! Wrong! The whispers did not stop. Jäädä. Ja sit viedään luonnollisesti viinakaapista aivan kaikki taas vaihteeksi. Mihin se toinen robotti muuten telas? Mä näin, että niitä oli kaksi. Onks myöt ihan umpisokee vai mihin helvettiin se meni? Se kävelevä malli. Ihan taatus täällä oli sellainen. Joko mä oon ihan hämmentävän sokea, tai mä oon vaan niinku jotain tajuu. No, ihan sama se. Panan toi härveli päälle. Hyvä homma. Ja sit me ollaan kaikki täällä lailla valmiit täältä, ja tää kierretään vaan takaisin tähän samaan tonttiin. Hyvä. Ja tätä me ei varmaan saada vieläkään auki. Nope! Oh. Sen robotin osat lenteli tänne niinku ulkopuolella asti. Roido. Ja sitten me varmaankin voidaan ihan noin vaan palata Groundbreakerille, eiks vaan? Noink! The Groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Äärimmäisen huikeeta. Itse asiassa sellainen homma, että Felixilläkin hän nyt toi ylimääräinen perkkipiste. Joka on damage to covering enemies. Sounds good. Mun mielestä niin nämä tämän kolumnin perkit on niin käytännössä kaikilla näillä hahmoilla niin merkittävästi parempia kuin mikään muut. Että ihan kiva, että ne on highlightannut, että nämä on nämä tärkeät, nämä kaikki muut ihan paskaa. Se, että toki joo, näille saa niin lisää helaa ja lisää pyssylämää ja tämän tämmöistä, mutta ne on niin mä oon jotenkin sitä mieltä, että niin tämän kolumnin nämä jutut on vaan niin merkittävästi parempi. Nämä loput vaan niin paskaa. Mun piti vielä katsoa, löysinkö mä vahingossakaan tuolla mitään parempaa päälle pantavaa. En. Mutta itse asiassa itselleni
lockpicki vai persuade? Olisimme kyllä aika däppärin näköinen kaveri, jos minulla olisi tuommoinen lätsä päällä. No ihan sama. Plump. Ja nää jäbät lähtee kyytiin. Itse asiassa mä voin käydä niin kuin tämän episodin päätteeksi vielä niin kuin ton Parvatin kanssa dokaamassa. Jo vain. Hetken, kenellä mun piti käydä juttelemaan täällä? Se oli... mä ehdin unohtaa ihan totaalisesti. Kenelle? Niin aivan, sillä... joo. Herpdeer, fast travelia. Pup. Oh niin, sup my dude. Ootko dokaamassa duuneella? My comm center already got an update ping from the backup relay. I trust everything went smoothly. Mm-mm. Ja tässä on sun backupit. Mä en tiedä, että mä poimin tommosia. Hmm, that's odd. The only messages in the queue are encrypted ones. Looking at the transmission logs, the relay hasn't received a single unencrypted message in the past 36 months. Must be on account of some new security red tape. Uh-oh. Well, whatever's the cause, the board and the Earth Minister will see it sorted. Thanks again for saving my derriere. I secured quite the payment authorization for you from Chief Jun Lei. Try not to spend it all in one place. Päinvastoin, minä aion ihan täysin tehdä niin. Itseasiassa onkohan meillä nyt muuten sitä, lockpick-kykyä sen verran, että vois sen asekauppiaan rosvata ihan sokeeksi. No! Ah! Oh! Tänne mä pääsen sisään. Ja vaikka jos kehtaisi tulla tänne sisälle, hyvä, panna ovi kiinni. Ja sen jälkeen viedä näiltä muun muassa niin kuin ihan kaikki. Mikä tää oli? Temperamentti plus yksi. Sitä siis lisää helaregenia, mutta mä en nyt en sillä niin kuin suoranaisesti tee tällä hetkellä yhtään mitään. Nyy. Se, tosiaan mun idea oli kyllä se, että mä olisin niinku tältä rosvonnut noita magpikkejä niinku ihan älyttömän määrän, mutta tälle ei niitä sitten lopuviimeksi ollutkaan. Että mun netto oli tällä hetkellä niinku ihan miinus yksi noin etupäässä. No tulkais tänne niin tiirikoina täältä näitä härpeleitä auki. Ihan vaan tänne ihan rohkeasti ineen vaan. Musta tuntuu, että tästä tulee kans persnettoa. Oh, hello! No tämähän oli hyvä homma. Tässä sai tolle Felixille kans aseen ja armorin. Loistavaa. Nope. No! Sitten loppuu härpelit. Mulla on kyllä sellainen muistikuva, että täällä piti olla jotain. Yes! Ihan vaan vapaasti poimittavissa. Loistavaa. Jossain täällä piti olla jotain rosvottavaa tässä. Mikäs tää on? Bla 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 bla. Turhaa roskaa. Viinapullo. Täällä piti olla. On täällä jotain toki. Mut mä haluaisin enemmän noita elektrodonitseja. What? Okei. Okay. Nyt tultiin ainakin vihollisalueelle siinä mielessä, että nyt toi holograafinen naamioitumishärveli on päällä, eli me voidaan niin kauan kuin siinä on virtaa, niin pööpöillä täällä ilman kukaan huomaa, ja sen jälkeen kun virta loppuu, niin ei hyvä heilu. Mutta sehän tarkoittaa, että sen aikaa kun virtaa piisaa, niin missä me itse ollaan? Map. Me ollaan
se sairaalassa. Okei, eli tänne meillä on muutenkin kesti jossain kohtaa. Tota, hyvä, täällä voi käydä ottaa sitten silloin, kun me tullaan oikeasti sitä sairaalaa suorittaa, niin täältä saa lisähappea tuohon härveliin. Pidetään tämä mielessä. Täällä ei nyt ole toistaiseksi mitään mielenkiintoista. Palataan tonne aikaisempien asioiden pariin. Eikä, että siinä vendoroidaan tästä niinku taskut tyhjäksi taas vaihteeksi ja sen jälkeen mennään Parvatin kanssa dokaamaan. Se on niin hämmentävä värisi, että mä en ole ihan varma. Ja minkä takia raskaassa armorissa yleensäkään on tota niin stelttiä? Eikö enää ole, eikö nää on vaan niinku rajoittia, ei nää heavy armoria. No mut nää on kuitenkin niin hirveän näköisiä, että tollasia ei pysty. Hirveätä roskaa ei pysty, eikä armoreita, hyvä homma. Joten Parvati, mennään dokaamaan. Koska nyt vetään niinku eeppiset perseet. So, how's this work? Do we get a table? Stand in a corner? Ihan mitä sä haluut. Sup. Okay, so what are we drinking? You're the expert. Oh, and don't worry on the price. I got this. Let's just do it proper. Okay, no, fine. Lähdetään niinku varmistelen tästä, että niinku vaikutat hermostuneelta. Ootko ihan varma? Oh, no, that's just that's on account of my not being able to sleep lately. Makes my hands all twitchy, you know. I've just been lying awake thinking about what June Lay said and feeling my heart shake. Right. Elikkä koska sä et ole mikään ihan hirveä ammatti deku niin kuin muu gängi, niin tota aloitteli hitaasti, niin kuin varovasti. Ei kanssa suoraan lähteä vetämään mitään jekku shotteja. Joten lähdetään bissestä. Bisse on aina hyvä. Oh, beer. I guess, yeah, I can do that. Beer can be good. I bet. En kaikkein kuin tykkää. Welcome to a favored pastime of the common masses, Ms. Holcomb. I myself don't imagine you'll care for the flavor. Ah, this tastes like the underside of a boot. People drink that for fun? No, kyllä. Oh, Captain, I'm pining for June my second fierce. What am I doing? No. Mun mielestä aika hyvä vastaus niinku tohon, että niinku no niinku yleisesti ottaen vai niinku nyt niinku hyvin niinku täsmällisesti vai? Specifically. Definitely. Definitely specifically. Oh, why did I drink that? I mean, just with June Lay. I don't know what to do about us. Lähdetään siitä, että niinku rupee purkaa tätä asiaa niinku detailia, tyttö, detailia. Niinku nyt kaikki juorut tiskiin. Nyt niinku ruvetaan puimaan tätä asiaa, että niinku sit down girl. Nyt ruvetaan selvittelemään asioita. Well, she talked about another girl, right? Isabel. Mentioned her by name and everything, like she wanted me to know. Maybe I've been making a right fool of myself this whole time. Maybe she's not interested after all. Höpö, höpö. Ei kukaan lähettele sellaisia viestejä sellaiselle, jos ei välitä. Tai jos lähettääkin, niin sit on niinku... Miten tän nyt sanois, että tota... Antaa ihan vääriä viestejä. I don't know, I'd call it... sensual, that's... a lot. No mitä sä niinku ihan oikeastaan sanoisin ne viestissä, että niinku... Sä oot niinku pihdannut tätä tietoa ihan niinku dish girl, dish! It was real long and rambly. She was telling me a story about her dad, how a lady named Isabel did all sorts of things to try to win his favor. This Isabel lady never quite managed to get her dad's approval, but they carried on anyways. Made something good out of a bad situation. Then it all went down the tubes. Do you think June May still has feelings for her? Otetaan tää, koska tossa on expa. Ei sanu expa! No! They're all climbing up my throat. I need another drink. Right now.
before I lose my nerve. Ota vettä välillä. Opettele dokaamaan oikein. Come on, Captain. I'm here to drink. Okay, maybe you're right. I am a little woozy. Yksi pisse saa jo niinku kohelossa. Anteeksi, mistä lestissä rupes ottaa huikkaa? Shush you. Oh, Captain, I want to talk to Junlei all the time. Even about silly things, but I'm so scared. No sit sä menet puhumaan sille höpsöistä jutuista. Mut missä en ole pelossaan? Everything? I got a solar system's worth of terrifying questions swirling around my head. No okay, anna palaa. Lay it on me. She's handsome? What if she doesn't like me? What if she does? What if she's still got feelings for that lady, Isabel? What if we get together and she gets bored of me? No, mut sitten on ainakin yrittänyt sitten enää niinku mitään epäselvää. Ja älä nyt pysähdy tähän. Sulla on hyvä rytinä päällä. Don't you tease me in my moment of weakness. You know I'm not interested in physical affection. That's... Well, it's tripped folks up in the past. Folks I thought cared about me for me. What if she's not okay with that? What if she is, but then later, she's not? Mut sitten jos te myöhemmin et ole enää samaa, miten sitten vaan erotte? Ei sinne sen kummallisempaa. Just move on? Like, snapping your fingers? I don't know. Maybe I got a weak heart. It all just seems impossible. Mut ei voi tietää, niin kokeilee. Yeah. Yeah, I know you're right. Just wish it were that easy, is all. I'm not used to speaking free with folks. Back in Edgewater, there wasn't no one who wanted to know my mind, excepting my dad. Gosh, I don't know that I got that in me. Sometimes I feel real mean inside, Captain. I think ungenerous thoughts. No, mut eikös me kaikki? I suppose so, but I want to be my best self for her. A good person, worth caring for. No, mutta jos sä niinku ajattelet, että valmiiksi näin, niin sä oot jo hyvä henkilö. This has been a whole lot. I got just... Wow. So much to think about. No, mutta oot sä pyytämässä treffeille? Oh gosh, I don't know, Captain. Do you think I should? Hell yes! Kumpikahan näissä olisi niinku... Determinaatio meillä on kuitenkin on, mutta sitten meillä on niitä suostelukin. You know what? Fuck it. Yes! All right. There's no need to strip your screws over it. Okay. I'm gonna do it. I'm gonna ask June out. Just as soon as we get back to the ship. I mean, probably. Eventually. Huh. Thanks for hearing me out and giving me counsel. And, well, for being a friend. It means a whole lot. You're good people, Captain. Nah, kyseenalaista. It's not like I could be elsewhere. Nor am I capable of neglecting a wayward lamb in need of guidance. All right. Thank you, guys. You're real good friends, you know that? Ah, hyvä jatkavaihe. Tuo on niinku tuhannen humalassa kyllä. Come on, let's go. Noniin, selviisi. Parvatin kanssa on dokattu ja näin. Elikkä mun mielestä niin kun tähän kohtaan hyvä lopettaa tältä kertaa. Elikkä näihin dokauksiin, näihin tunnelmiin. Minä olen Malis82. Tämä on The Outer Worlds. Nähdään seuraavalla kerralla. Pirulle hei!